The only guy whose name was on both lists died when he was 10. What are you going to do aika, now? Dig up his coffin, make sure he's niinku, dead? I know it doesn't make any kyllä. sense. Unless the killer was only using his name. But why use the name of a kid who died 30 years ago? Well, that's ihan what totta. We came to find out. The name is John Shepherd. It should be on a map around here somewhere. Ybang, okay. Joo, eli siis... Niin on, siis pitäis olla 1P vähemmän, ja sit ois se Mass Effectin jätkä. Mitäs me nyt tehdään? Saanko me kävellä? Ei. Nyt saadaan. Hei, mennään puskaan. Nyt me pitäis löytää se hauta. Selvä. Kysytään täältä. Terve vaan. Anna info. Apua. Excuse me, I'm looking for... Well, don't worry about it. I can manage alone. Noni. Käytiin vähän vittuulees vaan. Olisko täällä jotain työntekijää, jolta me voidaan kysyä? Koska näitä on aika monta. Excuse me. I'm looking for the grave of a young boy who died about 30 years ago. His name was John Shepherd. You wouldn't know where it is by any chance. The children's graves are in the next plot. Thanks. Seuraavalla alueella. Eli onko se niinku tuolla? Tuolla. Eteenpäin oikealle. Tonne noin. Poistu. Joo, saman tien. Hey Scott, where are you going? John Shepherd's grave must be somewhere around here. Did anyone ever tell you you shouldn't shout in a cemetery? Take it easy, the dead don't mind. Aijaa. Okei. Okay. Rupen kuseen itten haudalle. Siis missä se on se... Missä se akka on? Mut älä mene sinne. Kun emme nähnyt missä se on. Täh. Missä... Olot? Vai tuolla? Eli me nyt oltiin sit kuitenkin olevina oikealla alueella ja... Tää rupee mulle huutaa. Kävellään vaan näiden autojen päältä. Hohoho. Olen yksityisetsivä, minua ei kiinnosta. Sitten kysytään täältä. Hei. Time to look for John Shepherd's grave. Siis kun täällä on mun mielestä joku... Mä voin jätkää joka infoa meille. Mut mulle on niinku... Hei, mitäs vittuu? Onks toi nyt olevina se oikee vai? Kertooks tää vaan meille suoraan? Ei. No niin, yhtäkkiä tänne ei joku ukko. Ei se mun mielestä äsken tässä todellakaan ollu. Terve vaan. Excuse me. I'm looking for the grave of a boy. Tos tämmönen. Named John Shepherd. Poika hakusessa. A little further out. Thanks. Niinku mihin suuntaan? Kiitti infosta. Bill Jones. Russell Howard. Mikä hito on vähän matkaa eteenpäin? Hey Lauren! Noniin, tässä! Found it. Mitä minä näenkään? Ei oo totta. Tänne on laitettu kukkia vähän aikaa sitten. Looks like someone's still tending the grave. Ja miksi tässä on origami? That's one hell of a coincidence. No ei oo kyllä enää hirveen mua yhteen sattunut. Tässä on jotain niinku... Jotain meininki. Oh, youngin. That one I knew well. You knew John Shepherd? Kyllä. I've worked this graveyard nearly all my life. Varmaan kiva olla koko elämän hautausmaltais. 77. October. Mä en ainakaan kestäis. No olipa kerran. Yeah, good for nothing, hoodlums. Saatanan kyvänkämmällä. Okei. Beat it, you lousy no good brats. Come back when your fucking mother comes home from work. Okei. Okay. Aika. Kiva. Kiva. Easy, easy. It's pouring rain. We're gonna get soaked if we spend a day outside. Aika kivassa paikassa nämä kyllä asuu. Little rain never hurt nobody. Come on, let's go play. Ei pieni sade ketään tapa. Aika niin kuin brutaalisti sanottu Heavy Rainissä.
No niin, tämähän alkoi niinku saman tien aika lupaavasti. Mom won't be back from work till later. She wouldn't let him treat us like this. Being out in the rain is nothing compared to being in when he's like that. Äijä. John's right. We can't just stand here all day. Okei, toi on se John, toi toinen poika. Onkohan nää veljeksi? L1. X! Ja vitusti. Noin! Piti vähän yskiä tässä välissä. Ja sitten... Tää ei auta yhtään siihen, että vähän köhää on. Noin. Työ keskeneräiselle työmaalle leikkimään. Kuulostaa helvetin huolta. Tähän mikään valmiskaan työmaa. Ei sellaisi edes oo. Ellei jätkätä jättänyt tavaroa levällä. Mitä jos tässä pannaan väärin? Lävistyykään tähän keppeihin tai jotain? Ei vittu. Au. Mä olen tyhmä. No nyt ainakin selvis mitä sit käy. No niin. Aika kovaa huutaa kun sitä liikettä pyrsii se. Selvä homma. Mitä pitää tehdä? Pitää rämpötellä näitä nappeja. Juma, olet kyllä etana. Selvä. Mistä on vaan vittu tulee meille? Josta ne osaa vitsiin... todennäköisesti olevina veljeksiä. Niin... Hirvet vittuilu vaan tarjolla koko ajan. Sitten joku vaan. Hän ei ikinä odota minua. No... Taas sanoit sen saman. Lusmu! Ai ai ai. Linuune. Itse asiassa linuune on aika nopea. No ihan koko helvetin ajan. Ole hiljaa. No niin. Aha. Tämähän näyttää ihan saatanan turvalliselle. Aha, tää on vielä tämmönen kiva timed. Siis kuka helvetti tekee tälleen? Joo. Mulla oli ainakin vähän turvallisempi lapsuus, jos voisin nyt niinku sanoa tälleen. Mä leikin leikkipuistossa ja pelasin Pokemonia Gameboylla. Se oli hieman turvallisempaa kuin tämä. Ja kyllä mä jalkapallonkin pelasin, mutta ei sekään kovin vaarallista. Tai no, on se enemmän kuin Gameboylla pelaaminen, mutta kuitenkin. Mihin sä nyt menit? Jaa, sinne vaan! Motherfucker. Sitten menemme putkeen. Tyryt. Mennään sienimaailmaan. Wii! Boin! Aha. Ei oo pakko, jos et uskalla. Arpe meille taas niinku uhuamaan. Se on ton vika, jos me nyt kuollaan. Se todennäköisesti on isoveli, koska se uhoaa niin vitusti. Eli periaatteessa voi olla myös pikkuveli, koska jos isovelinä, niinku silleen, että jos ne yrittää ainakin niinku esittää kovista, että ne olis niinku isoveljen arvoisia, niinku silleen. Mut kyllä mä veikkaan, että on vanhempi kuin tää, millä me pelataan. John, wait for me! Get a move on! Okei, mitä sit täytyy tehdä? Toivottavasti sieltä voi vittu ohjaimella tälleen. En tipu. Nyt jos mä kuolen tällä, niin... Ei mitään. Se ei oo mun vika. Mä haluun säätää nää pois nää ohjaimen heilutusjutut. No nappien painamista on kivoja. Mut ei ole tämä. Oo, come on, show me your moves! Mitä sit pitää tehdä? L1. Pitääkö tääkin painaa pohjaa? Joo.
Ja sitten kaikki pois. Ja terve vaan! Aika pitkä hyppy. Surman hyppy. Mihin vittuun se meni? Sinne meni. Jätkä delas instanttia. Aha, se niinku hyppäs suoraan tonne ilman. Miks täs pitäis ottaa vauhtia? Se kannattais vaan niinku tiputtautua. Tää vielä yksi nappi, nyt mut loppuu kädet kohta. Ja sit lähti. Kuolen joo. Mitähän tää on? Toi näyttää kiveltä mun, se todennäköisesti on jotain mössöä. Varmaan kohdalla hiekkakasa. Joka on vähän pehmentynyt sateessa. Jee, olet paras. Kusipäisen veli, mitä minulla on ihan ollut. You go and count to 20 and try to find me, okay? Selvä. 1 Ykkönen. 2 2 3 4 5 Viittonen. 9 9 13 13 17 20 Kusetusta, hehehe. Missä olet? Aha! Mitäs nyt on tapahtunut? Apua, auttakaa! Täh? Mitä sillä on käynyt? Missä? Aha! Siellä näkyy jotain. Aha! Jätkä on sit hukkunut tänne. Joo. Tämähän vaikuttaa aika turvalliselta minun mielestäni. Erittäin hyvä leikkipaikka lapsille. 5/5. Yritetään suvastaa. Pitää repii jalka irti vissiin, että me saadaan se tot pois. Paskat. Ei, onhan sää kirjoilla jo. Panna Jonneja, no niin. Okei, okay, kuole. Hang on, John. I'll get help. Just hang on. Go on, hurry. Okei. Okay. Alkaa sitä känniläisisästä, että alla pitää apua. But todennäköisesti. The poor kid never did find any help. And his brother drowned in a pipe full of rainwater. Ei saa. The boy that lived, what happened to him? Well, all I know is he got separated from his parents. Okay. I think he got adopted. Well, looks like a storm's coming. I guess I better be quick. Hukkui sade veteen. Kuulostaa meidän origami murhaajalta. Christ, what a horrible story. John Shepherd drowned in the rain. Voikohan while holding his brother's hand. Voikohan olla, että se veli on murhaaja? He could be the origami killer. Come on. Let's get back in the car. Jos se nytten minä haluan hukuttaa kaikki muutkin. There's nothing else for us here. Let's go. Let's get the fuck out of here, dude. Se oli niin kuin jalkakäytävät hemme. Vielä kukat. Okei, okay, jos kuuntelee. Mitäs tuolla? That man over there. Tuo on se valoikin golfaa ja se tarttu mailaan jätkä. Charles Kramer. Gordy's father? What's he doing here? Mitähän se tuolla? Ei saatana, se vie sinne kukkiin. John Shepherd's grave. Ei me tätä origamia nostettu pystyyn, mehän kaadettiin se. No joo, pikkuvikkoja.